Olisi tarkoitus vähän ihmetellä tuota defrostaa kylmän yön jälkeen. Yön aikana pakkanen on käynyt noin miinus 26 asteessa. Ja nyt aamupäivällä puoli 11 aikaan niin on vielä miinus 23 astetta. Mennään sulos kattelemaan vähän miltä tavallinen urea ja sitten AdBlue ja sitten toi defrosta näyttää. Nyt on oikein kahdella mittarilla varmistettu tää ulkolämpötila, eli ollaan vielä vähän siellä miinus 20 alapuolella. Ja illalla on jätetty defrostaa plus Kentin lisäaine vuodelta 2023 ja sitten Fordin myymää Omnicraft AdBlueta plus sama Kentin lisäaine vuodelta 2023. Ja tässä nyt ei vielä kovin ihmeellisiä asioita nähdä, mutta otetaan tosta toi AdBlue-purkki. Se on kerta kaikkiaan umpijäässä täällä. Se on aivan syvä jäässä tää AdBlue, mitä tässä pöntössä. Sitä on vähän vaikea nähdä päältäpäin, että onko se jäässä vai sulaa, mutta tässä heilutellaan, niin se on ihan yhtenäinen jääkalikka tuo AdBlue, mikä tuolla purkissa on. Mutta otetaan tästä sitten defrostaa, vähän Kentillä terästettynä, niin se on aivan täysin nesteen. Ei ole viskositeetti pahemmin muuttunut, eli liikkuu hyvin herkästi tässä pöntössä. Ja kurkataan pöntön sisälle. Näkyykö siellä jäähileitä? Koitetaan saada vähän kameraakin sinne pöntön sisään, jos sieltä näkyisi. Eli tässä on nyt defrosta. Elikkä minkäänlaisia jäähileitä ei näy täällä purkissa. Ja tosiaan lämpötila on siinä miinus 23 asteessa tällä hetkellä. Oikein hyvältä näyttää. Tässä olisi nyt näkymää huippu monimutkaisesta ja tieteellisestä testiympäristöstä. Eli tarkoitus on nyt haihduttaa tuota defrostaa ja tavallista AdBlueta ja katsoa, miten ne reagoi siinä, kun nestettä haihtuu. Nyt olisi vähän väliaikatietoja AdBluen haihdutusoperaatiosta. Eli nähdään tuossa kupeissa AdBluen pinta, eli haihtumisnopeudessa, defrostassa ja perinteisessä AdBluessa ei juurikaan ole eroja, mutta sitten täällä itse kupissa on tapahtunut jotain mielenkiintoista. Elikkä defrosta on edelleen täysin nesteenä, eikä tuolla kupin laidallakaan ole juurikaan kiteitä. Se on pysynyt samannäköisenä kuin purkista kaataessa. Mutta sitten täällä perinteisessä AdBluessa on tapahtunut tällainen mielenkiintoinen ilmiö. Eli vaikka tää on vielä nesteenä tää AdBlue, niin silti tuohon nesteen pintaan on muodostunut aika reippaasti kiteitä. Eli mä kokeilen, jos mä vähän heilutan, se ehkä näkyy vähän paremmin noin. Eli noi on ihan kiinteitä kiteitä, näyttää jäältä tuossa nesteen pinnassa. Eli perinteisessä AdBluessa, kun sieltä tarpeeksi haittuu vettä tai mitä nestettä nyt onkaan, niin tää liuos alkaa kyllästyä. Eli ei enää pysty nestemäisenä sitomaan tätä ainetta, että mikä tähän kiteytyy nyt nesteen pinnalle. Tästä lapiosta ei vielä pysty hirveästi sanomaan, että lapiossa ei välttämättä ollut just samaa määrää AdBlueta ja defrostaa, niin saattaa olla, että siinä on sen takia sitten defrostan puolella vielä nestettä jäljellä. Mutta tässä on nähtävissä, että vaikka siitä on paljon haihtunut, niin
toi neste, mikä tuossa on jäljellä, niin siinä ei ole ollenkaan kiteitä. Ja otetaan vielä pikkusen väliaikatietoa tuosta urean haihtumisesta. Eli täällä on perinteinen AdBlue. Ja siinä on vähän niinku tollanen kidevuori keskellä lientä. Ja laidoilla on vielä nestemäistä, mutta siihen on kertynyt jo huomattava määrä kidettä. Mutta sen sijaan Defrosta jatkaa edelleen täysin nestemäisenä. Eli tää on pumpattavaa ja käytettävää, mutta perinteinen AdBlue on menettänyt ominaisuuden. AdBluen haihdutustesti sai mielenkiintoisen käänteen. Eli perinteinen AdBlue, siitä on käytännössä kokonaan kaikki vesi haihtunut. Mutta sitten Defrosta tässä vieressä, niin vieläkään ei näy ollenkaan kiteitä, vaikka perinteinen AdBlue on ihan korppuna. Ja ilmeisesti Defrostasta on haihtunut vesi ja jäljelle jäävä neste, niin sitä ei vaan saa haihtumaan tosta kupista. Eli se pysyy sitkeästi vaan nesteenä, vaikka tää perinteinen AdBlue on ihan kerta kaikkiaan kiteytynyt. Ja sitten lapiossa, eli D-puolella on Defrosta ja tässä on perinteinen AdBlue. Perinteinen AdBlue näyttää aivan kiteytyneeltä ja kuivalta, mutta silmämääräisesti kun katsoo tätä toista puolta, niin näyttäisi, että tossa on pikkusen vielä kosteutta jäljellä tossa Defrostan puolella. Elikkä Defrosta on jätetty nyt ulos, kun sitä on yritetty haihduttaa, eikä ole saatu kiteytymään. Ulkona sellaiset rapsakat 23 astetta pakkasta. Niin mitäs Defrostalle on käynyt? Se on mennyt kuule jää. Nyt kävi Defrostalle vähän ohrasesti, kun jätettiin se ulos. Se on ihan umpi jäässä. Eli tästä on näköjään haihtunut tossa, kun yritettiin kiteyttää tätä, niin nämä jäänestoaineet. Nyt olisi yhteenvedoaika näistä AdBlue ja Defrosta aineista. Eli tässä vielä kiteytynyttä Defrosta. Ja tässä on kiteytynyttä Omnicraft AdBlue-ainetta. Ja sitten vielä purkin pohjalla. Siinä on perinteistä AdBlueta. Ja siinä on Defrosta, joka on kiteytynyt. Ja tosiaan tässä Defrostassa kävi silleen, että tästä saatiin haihdutettua noin puolet aineista pois. Niin se loppu ei meinannut haihtua sit ei kerta kaikkiaan millään. Elikkä se jäljelle jäänyt Defrosta, niin se oli koostumuksellaan lähinnä moottoriöljyä vastaava. Väri ei juurikaan muuttunut, mutta siitä haihtui jotain paremmin juoksevia jääneistoaineita pois. Ja siinä selvisi, että Defrosta menetti sitten jääneisto-ominaisuudet. Elikkä kun Defrostasta oli haihtunut noin puolet aineesta, niin nostin sen tuossa ulos, niin se oli aika nopeasti jäätä. Silloin oli muistaakseni asteesta. Elikkä mitä se tarkoittaa näitä aineita silmällä pitäen? Pitäkää huoli, että säilytätte aineita suljetussa purkissa ja kun ostatte näitä, niin tarkastakaa, koska se aine on tehty ja koska siinä on sitten tämä parasta ennen päiväys. Elikkä kaikesta päätellen tässä aineessa niin on tuossa heinäkuussa 2026 parasta ennen päiväys, eli sitä ennen pitäisi lorotella mielellään sinne autoon. Ja näissä AdBlue-aineissa aikaisemmin toi säilytysaika oli 24 kuukautta,
Mutta nyt sekä Defrostalla ja sitten AdBluella, mitä mä oon viime aikoina ostanut, niin se onkin ollut 18 kuukautta. Eli sitä suositeltua säilytysaikaa on viime vuosina lyhennetty näissä aineissa. Ja tosiaan parempi heittää menemään nämä tai viedä tietysti asianmukaisesti kierrätykseen. Et jos on vanhoja aineita, niin ei kannata ottaa riskiä, että se rupeaa kiteytymään siellä auton tankissa. Ja sitten defrostasta kun puhutaan, niin jos on esimerkiksi purkki jäänyt pitkäksi aikaa auki, niin sieltä on voinut haihtua nämä jäätä estävät aineet pois. Niin se voi aika pienessäkin pakkasessa sitten jäätyä siellä. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä defrosta oli jäätynyt, niin sen jälkeen se kiteytyi sitten. Eli mä en meinannut millään saada sitä autotallissa vielä kiteytymään, mutta sitten kun se jäädytti ja toi autotalliin, niin sitten se kiteytyi kyllä aika nopeasti. Et se oli aika yllättävä ominaisuus. Ja tosiaan virallisessa AdBlue-aineessa niin tätä kiteytymistä alkoi tapahtua tuossa purkin reunoilla. Eli jos on vanhat AdBluet siellä tankissa, niin sinne reunoille voi muodostua tuollaista kidettä ja sitten loppuvaiheessa niin tuohon ihan nesteen pinnallekin alkoi muodostua sitä kidettä. Eli jos on pitkään ollut hyvin vajaassa purkissa tai jopa avonaisessa purkissa AdBlueta tai Defrosta, niin se saattaa olla pilalle mennyttä kamaa. Et kannattaa olla sen takia aika tarkka tämän AdBlue-aineen kanssa, koska se äkkiä maksaa tuhansia euroja sitten, kun ruvetaan korjaamaan sitä AdBlue-järjestelmää. Edellisessä autossa toi AdBlue-linjan linjan vaihto maksoi 1400 euroa. Ei ollut mikään kiva yllätys, kun aamulla löi auton käyntiin ja sitten tuli näyttöä AdBlue-vika-ilmoitus. Ja tässä on ollut kipeänä, niin en ole hirveästi jaksanut nyt näiden litkujen kanssa leikkiä, mutta mä jätän nämä vielä autotalliin ja kakkososassa varmaan vielä sitten testataan, että miten nämä eri aineet suhtautuu siihen, kun yritetään sulatella näitä AdBlue-kiteitä ja Defrosta-kiteitä. Ja tosiaan tässä lapiossa, kun oli ohut määrä Defrostaa ja AdBlueta, niin tässä haihtumisilmiössä ja kiteytymisessä ei ollut suurta eroa. Eli jostain syystä tämä toimi ihan eri lailla, tämä haihdutus tällaisessa aakeessa, laakeessa, lapiossa, kuin sitten tällaisessa purkissa, jossa oli pari senttiä pohjalla sitten tätä ainetta. Mutta siinä oli oikeastaan, mitä tässä alkukantaisessa testissä selvisi näistä eri aineista. Eli vielä kiteytettynä näin niin kuin fyysisesti ja muutenkin, niin pitäkää huolta, että AdBlue-nestettä ei säilytetä auringossa ja asianmukaisesti muutenkin purkki kiinni ja mielellään, jos on pitkään seissy hyvin vajaa purkki, niin heittää se ennemmin mäkeen, kuin ottaa riskin, että aiheuttaa sitä autolle vahinkoa. Eli molemmissa aineissa havaittiin ongelmaa siinä haihdutustestissä, kun AdBluesta haihtui erinäisiä ainesosia pois. Eli AdBlue rupesi kiteytymään ja Defrosta hävitti taas jäänesto-ominaisuudet. Et siinä oli lähinnä tämä kyseisen testin loppukaneetti. Ja jos tulee vielä kakkososa, niin mä todennäköisesti koitan sulatella näitä AdBlue ja Defrosta-aineita, kaadan siihen tuoretta ainetta päälle. Katsotaan, miten nämä suhtautuu. Nyt ei oikein mielenkiintoa. Mennään vähän lääkkeiden voimilla tässä nyt eteenpäin. Koitan saada editoitua tämän kyseisen testin.